No, mitä? Jees, tässä kävi nyt semmonen homma, että viimeisemmän videon postasin eilen, eli torstaina. Ja nyt on perjantai, kun mä kuvaan tätä. Ja nyt on lauantaina, eli huomenna. Mä varasin katastukseen tälle ajan huomiseksi nytten. Mutta tässä tapahtui iloisia ja hienoja asioita sillä väliin. Mulle tuli postiin viesti, että tämä saapui. Joten aivan vitun mahtavaa. Tästä näin, niin ehkä vetän tästä vähän speksejä. Mä aikaisemmin kuvasin jotakin, katsotaan ne nyt tähän väliin. Aikaisemmin puhuin, että olin eBaystä tilannut Holsetin kopion. Nyt se on tässä boksissa. Meikäläinen on kuin pieni poika jouluaattona. En malta olla repimättä tätä auki ja katsoa, että onko siellä paskaa vai onko siellä paskaa. Mut mä en tiedä, onko tää aina hyvä vai huono, kun se lukee, että proudly made in USA. No on silleen, juu, mutta avataan ja katsotaan ja ihmetellään. Perkele. Jee. Ohoho. Semmonen mörsseli. No niin, pussia auki. Että kohta mä näen, että myrsky. Siellä on vielä tiivisteitä ollut uudet tuohon samaan settiin ja jonkinlainen letku. Tämä näin on 40 kopio, niin kuin minä aikaisemmin puhuin, ja on tänne stansattu niin HX40V ja sitten on numerot laitettu tuohon, mutta Turbone! You know the Turbone! Ihan on perus juttua. Ai saatana, mä oon innoissaan. Vittu mä räjätän tän auton vielä tällä. Ja tässä nää on erikseen on hukkaportti niin rakennettuna tähän pessään. Ihan helvetin hyvä, että se on siinä niin, mutta kun me ei sitä tulla tarviimaan, koska mä nyt se ite rakensin se helvetin koneen tuonne, no, että siinä on se oma hukkaportti ja se on isompi mitä tämä nää on. Pitää nyt kahtoo, ja pitää vielä tosiaan kahtoa sekin, että saahanko mulla on se yksi Holsetti, mistä aikaisemmin oli puhetta, että se on väliä, niin jos ne mainosti mulle, että tämä pitäisi käydä alkuperäisen Holsetin pesää tähän turboahtimeen, niin saapa hän nähdä, käyvätkö osat päikseen. Jes, elikkä nyt mä aion tehdä seuraavalla lailla tämän katastusoperaation suhteen, että mä soitin sille konttorille, minnekä mä oon menossa. Ja kyselin, että mistä kaikesta tullaan ajokieltoa, YMS, ihan sama. Niin kysyin sitä, että tuleeko ajokieltoa, jos siinä on turboahin. Sanoi, että ei tule. Sitten mä, että no mitenkäs sitten muuten, se sanoi, että joo, että ei tule turboahtimista eikä tule minun hiirestä hoodpipistakaan, ei tule ajokieltoa, mistä tullaan vaan hylyt. Mutta siinä on semmonen homma, että jos mä menen turboahtimen kanssa sinne katastukseen, niin mä en saa sitä kuukauden tai 2 sitä jatkoaikaa kautta leimaa, eli vikallista leimaa en saa siitä, niin että mä nyt aion mennä pelkästään hakemaan se vikalistan, enkä mä aio edes koittaa saada tätä näin niinku kuukautta tai 2 enää edes liikkumaan, että kyllä tämä auton taru alkaa olemaan tässä ja viimeinen reissu käydään tuolla konttorilla pyörähtämässä ja ehkä sitten jossain muualla illalla vielä viikonloppuna, mutta se nyt on asia sitten erikseen, mutta tämä viikonloppu on viimeinen viikonloppu tälle autolle. Ja koska nytten mulle tuli tämä iso hyrrä tänään, ai että minun ihana pikku vaaveli, niin me jyssätetään tämä nyt tähän tänä iltana paikalleen ja mennään katastukseen tähän isolla ahtimella. Mennään esittelemään jotakin uusia kiiltäviä osia. Ai että mä olen innoissa. Kuitenkin räjäytän tämän vielä tänä iltana, että ne pääsee edes huomenna sinne katastukseen. Mutta asiasta kukkaruukkuja 3, niin nyt ensimmäisenä me heti puretaan tämä näin. Otetaan tästä näin tämä pakopesä pois, koska tähän on integroitu hukkaportit ja nämä näin. Niin mä en tiedä yhtään missä asetuksessa nämä on. Kyllä ne varmaan kiinnikin sais. Mutta minä puraan tästä tämän nyt irti ja kokeilen Holsetin omaa pakopessää tähän. Ja jos ei se käy, sitten mä laitan vaan tämän näin kiinni sinne ja saa mennä näillä paskoilla mitä nyt on. Mutta ruvetaan hommia, katsotaan tullaanko miten paljon sanomista.
Aina sitä tullut, mutta ikinä en tiedä minkä verran. On se kova rauta, saatana. Viien pintaan alkaa. Viien pintaan päivällä alkaa ryyppäjä, mutta varmaan se eskaloituu pari vuosin tekoja. Nise! No niin, no se on siinä. Sitten pitää sommitella vielä nätimmin. Se on hyvä asia. Bluetoothilla mennään ahtopaine perille. Tomorrow. Joo, nyt pitäis lähteä tänne katastukseen tämän romun kanssa ja on vähän se aika rapea olo on tässä näin. Eilen käytiin vähän tuolla kuppiloita kiertämässä, mutta kyllä tämä tästä ja nyt pitäis laittaa tämä käyntiin. Ai niin vittu niin. Mä eihän tämä edes aukee. Perkele. Niin, ei homma. Mun viimeiset rahat meni tämmöseen. niin. Se on nyt siinä paikallaan ja mennään tuolle nyt kalastukseen. Mä sitä eilen kävin vähän sen testailemassa ja ei se hirveesti niinku että se on vielä pitäisi syöttöpumppua vähän kääntää tai jotakin, että saisi niinku parhaamman tehon irti siitä, niin että kyllähän se nyt sen 1,5 kiloa ahtaa, mutta kyllä mä odotin enemmän tolta noin, että mulla on vielä joku muu säätöhomma tässä vituillaan, niin kunhan mä sen saan kuntoon, niin sit se alkaa hönkimään hyvin, mutta tietysti tämä reissu kyllä varmaan viimeisimpiä reissuja tien päällä on tällä autolla, että luultavastikin tämän viikonlopun jälkeen niin tää puretaan aika nopsaan palasesta tää koko auto, että ja mennään sit seuraavaan projektiin ne osat sitten totta kai, että mutta jos jotain jää tästä, niin kyllä mä sitten ilmoittelen somessa, että laitan myyntiin jotakin nippeleitä, jostain nyt menee purkuun koko tekniikka, mutta sen nyt nähdään myöhemmin, enkä tiedä, jatkuu seuraavassa osassa sen kohdilta, että joo, meillä on nyt tarkoitus lähteä sinne Leimalle, mennään Siilinjärven katsastuskurulle mennään ja lähdetään väärinpäin tätä. Niin, kurulle lähdetään ja niin, mennään, joo. Kuka vittu laittaa? Ai. Kyllä meidän pitää ehkä muuten vaihtaa tuo takarengas. Onko sillä enää mitään väliä? No kun ajokielto tulee ja saa ajaa sitten takaisin. Ei tässäkään näe mitään. Musta vähän tuntuu, kun mä just soitin sinne ja varasin aikaa silloin, niin sanoin, että ei tuu ajokieltoa, kunhan jarrut toimii melkein ja renkaat ois kunnossa. Molemmat on paskana. 12 seconds later. Eihän tässä kiirettu, tässä on 7 minuutin päästä katastus ja se on Siilinjärvellä 20 kilometrin päässä. Ahtolinja räjähti tuosta, noin pitää käydä tallilla vielä takaisin. Ai jumalauta, tää on herkkua. Vilkke näyttää tehoton mersu, vituusti savua ei mitään ei tapahdu. Lemmarinkin paska. Mennyt ympyräks tuonaan. Ja uusi yritys. Lähtö uusitaan tulos totalisaattorissa nolla. 20 minutes later. Nyt. Vittu pykälät. Niin, ne lämmötkin nousi 1000 miljardiin nyt.
Ja ei oltu ihan ajallaan. Ei vittu lähelläkään. 20 vaille piti olla. Ollaan perkele 7 vaille. Ihan fucking mint. On. On vai Jeesus. Vittu. Vettä sataa ja kaikkia vituttaa. Mistä suhissa? Termarin koppa, kun suo vettä. Harvemmin enpä oo käynyt hakemassa katatuskonttorin vessasta saatana pillupuhelimesta kävin hakemassa vettä. Oi! On kiukkunen. Perkele. Elää nyt tee. Ei ois montaa päivää enää sulla käy töitä. Älä. Kaikki tuu. Vittu tää paskan kanssa. Järkyttävällä paineella. Oi. Painettaan, mutta väärässä paikassa. Ei. Joo, nyt me saatiin järjestelemään vähän vetyä. Ja äsken näkyy hyvä sateenkaari tässä, mutta ei varmaan enää se ihan sama. Mutta se pitäisi lähteä kahtomaan kohta tuomiota, kunhan tuo herra katsastusmies kerkeää kiireeltään. Ai et, tulo muuten pitkä lista ja varmaan ajokielto kanssa. Vitun minttu. On. Katsuri lähtee ajamaan. Jännittävää. Kyllä se varmaan kohta lähteisi johonkin. Lamput heiluu ja listat heiluu ja koko helvetin paska heiluu joka suu. Ei paha. Ei kun sammu avaimella sieltä tuolla sammu. Ei todellakaan. Tää on ihan niin tää on niin tänä vuonna on ihan piirtein Ei ole tarkoitus tämän liikenteeseen. Mulla on toinen kori, mihinkä menee tämä tekniikka luultavasti tästä näin. Että tämä nyt oli vaan, viime talvena oli paskapommina tämä auto ja nyt mä vaan se ihan köykäisesti turpottelin nyt tuon tekniikan. On ne polli pari kertaa koittanut kilvet siitä viiä, mutta niitten kanssa on mennyt neuvotella aina vähän. Kuulemma ei ole tieliikennessä kuntoon, ne patko kuvia. Se on. Tässä on väliä oikein. Siinä on varmasti ihan vitusti jossain väliä. Jumala. Joo. Hiiren verran paukuttaa. Niin tosiaan siellä on taka-akseli irti korista, ei sen kummosempaa. Et saattaa olla syy sekin, miksi vähän paukutteloo. Kova rauta saatana.
Veikko toiselta puolelta, se ei oo paha. Se vielä 300 pisteestä kiinni, niin ei missä. Pultti puuttuu tuosta. Jäi varmaan kiinni tää leimannus tosta yhdestä pultista. Sielläkin on varmasti, se on ihan hermoton saatana se ohjaus, sillä ne rikkailut ovat kyllä äänä. Ihan paska. Hyvin heiluu kyllä käsitellistä. Lommo. On tämä perkele yhden kanssa temppuilua taas. Ei riitä yksi ainakaan. Ei millään. Mitä se kostaa? 2,5? Kyllä se on 2,5 ihan hyvä. Laitat sinne samalle paperille 2 puolelle, niin säästyy paperi. Joo. Tää on ihan hyvä. Kiitos teille taas kun jaksoin. Oi vittu. Et ole tosissaan. Vittu. Käy nyt saatana. Yllättyneitä 0, kun katsotaan tätä listaa. Luetellaan kohta enemmän. Nyt on kiire tankille. Tää se on ihan kuiva tää auto. Milloin tahansa. Niin. Satana kun ruopi. Se niin vittu. Ei tullut ajokieltoa. Perkele. Pro. No luovuta sitten, niin on minäkin luovuttanut. Eikö se nyt mene siihen niin? Eikö oon mä sen pultannut niparella kiinni tonne, ei se sieltä karkaa mihinkään, siinä on lipsitty rikki. Joo niin. Niin ei tullut ajokieltoa, mikä on ihme aika sinällään. Mä nyt luettelen tästä jutut mitä tähän laitettiin. Hylätty, moottori muutettu, eli periaatteessa tuohon turboahin ja siitä tullaan. Se ensimmäinen hylky. Toinen hylätty, ympäristöhaitat, savutusarvo liian suuri, onpa jännä. Sitten hylätty, alusta ja runko, apurungon kiinnitys irti oikealla takana. Ei paha, ei paha. Seuraava hylätty, poikittainen tukivars, nivelvälyksellinen vasemmalla takana, selvä. Sitten on hylätty voimansiirto, tasauspyörästö ei toimi, koska siellä on kemppi, kempomat on laitettu, eli hitsattu lukkoon se perää. Sitten on lähivaloista, lähivalon suuntauksesta, kaukavalo ei toimi, lisävalo on sijoitus väärä, jarruvalo paskana, suuntavalo paskana, akku irti, äänenvaimennus puuttuu, tuulilasi vaurioitunut. Ja sitten on iskuvaimen, niin on noin heikompi kuin toinen edessä, että siinä on listaa ja hylkyhän se on totta kai, mutta ei tullut ajokieltoa, että Ei mennyt läpi millään tavalla. ei mennyt. Ja ruosteetta ei löytynyt yhtään tästä autosta, että haistakaa paska, että Mersut mukaan on ruosteeseen. Nää on vaan paskoja autoja muuten. Wow. Yhtään ruostereikää ei ollut tässä autossa. Siis on tässä. Tässä nyt on, mutta niin en mä nyt laske, että se on mitenkään. Se on vaan patina. Eihän se oo paha, jos se on niinku pilari on ruostunut. Ei mun mielestä, mutta ei se tästä nyt laittanut mitään. Mutta on. Vittu, kyllä tämän auton tuo taru on nyt aika lailla loppu, että eipä tällä nyt varmaan se enempää. Tämä viikonloppu varmaan tällä ajetaan vielä ja sitten me puretaan tästä näin kone irti ja luultavasti tehdään lusikoita tästä autosta, eli eiköhän tämä Kuusankoskelle päädy tässä lähiaikana, että onhan tässä jotakin varmaan ehjää, en mä tiedä. Jos joku tarvii oikeesti tästä jotakin, niin voin mä siitä myyä, mutta niin ei tässä hirveästi käyttistä oo, mutta eiköhän tää video ollut tässä näin ja joo. Palataan taas seuraavassa osassa ihan sama. Katsotaan mitä keksitään, että kyllä mulla noita projekteja on. Ei muuta kuin heippa.
Give me the ratten, tatten, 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 tatten. Yeah!